Täällä meillä on kuninkaallinen vessa linnassa. No hei, moikka. Joo, siis Latvia on ihan mieletön linnamaa. Ja jos suokin kiinnostaa linnat, niin lähde Latviaan. Tässä on Pirinin linna ja täällä sä voit tosiaan yöpyä. Tää toimii hotellina ja täältä saa aivan superhyvää ruokaa. Ja tässä on Valmieran linna. Ja siis oli aivan mahtava nähdä, vaikka tämä linna on täysin raunioina, niin tähän on rakennettu aivan törkeä upea museo. Ja täällä museossa pääsee sitten tutustumaan silloiseen linnan elämään, ruokaan, käsityöläisiin. Ja siis täällä oli aivan upeasti yhdistetty nykytekniikka ja arkkitehtiset kaivaukset. Ja tässä vielä minä linnan rouvana. No mutta se Sisinlinna. Siis tää linna teki muun oikeasti tosi ison vaikutuksen. Ja kuten myös tää vessa. Mut joo, mä olisin niin halunnut viettää täällä vielä enemmän aikaa. Ja täällä oli tosi hienosti esitetty virtuaalisena myöskin tää koko linnan historia. Ihan sieltä alkuajoista nykypäivään. Siis linnat on mun mielestä ihan älyttömän mielenkiintoisia. Siis miettikää, jos seinillä olisi korvat, mitä ne vois kertoa ja mitä ne on nähnyt.